kiitos tosi paljon tästä mahdollisuudesta tulla tähän konferenssiin pitämään tämä puheenvuoro. Ja pikkusen jännittikin tämä puheenvuoro, mikä kertoo siitä, että tavallaan tämä asia, jonka äärellä niin ollaan, niin on tosi merkittävä ja sellainen tärkeä. Ja niin tämä aamupäivä on jo herättänyt tosi paljon monenlaisia ajatuksia ja kysymyksiä. Ja oma pääkin on pikkusen ehkä sillä pyörällä tällä hetkellä. Mutta mihin suuntaan lastensuojelua kehitetään Suomessa? Tämä otsikko on aika laaja ja lastensuojelua toki kehitetään Suomessa muuallakin kuin Lapessa, eli on aika haastavaa vastata näin laajaan kysymykseen. Ja mä toki keskityn nyt sitten tässä puheenvuorossa siihen, että mitä Lapessa on nostettu keskeiseksi ja yritän kuvata nyt sitten sitä, että miten siihen on päädytty. Ja katsotaan, saako Olli vastauksia kysymyksiinsä. No, lastensuojelua ei haluta missään tapauksessa Lapessa, eikä varmaan muutenkaan kehittää irrallaan ja sellaisena muista palveluista erillisenä osana, vaan ilman muuta lastensuojelua halutaan kehittää osana palveluiden kokonaisuutta. Ja meillä on lastensuojelun kehittämisessä kaksi tosi tärkeitä kysymystä Lapessa. Toinen koskee ihan tällaisia lastensuojelun sisäiseen toimintakulttuuriin ja työn tukirakenteisiin, ajattelutapoihin ja osaamiseen liittyviä uudistamistarpeita. Ja sitten se toinen setti kysymyksiä koskee sitä, että miten lastensuojelu, jossa kohdataan lasten ja perheiden tosi laaja-alaisia tuen tarpeita, niin pääsee sellaiseen ihan aitoon asiakkaita auttavaan yhteistoimintaan näiden muiden palveluiden kanssa. Ja aamulla tosiaan käytiin kiinnostavaa keskustelua perhekeskuksesta, kuinka siitä pitäisi tulla sellainen alusta, joka tuo eri toimijat yhteen lasten ja perheiden äärellä. Ja sitä tuossa jäi vähän niin kuin kuulostelemaan, että jos perhekeskuksessa ikään kuin kaikki muut pääsee tekemään hyvää yhteistyötä keskenään, niin mikä se lastensuojelun suhde tähän perhekeskukseen sitten jatkossa on. Ja voisiko se olla sitä taloa vaikka sitten siellä kolmannessa kerroksessa, ja jos näin, niin mitä hyviä ja mitä huonoja puolia sitten sellaiseen ratkaisuun voisi sisältyä. No, me tehdään tätä LAPE-muutosta ja näitä kehittämisasioita niin kuin sellaisessa tosi turbulentissa tilanteessa, jossa lastensuojelun rooli ja tehtävä tässä koko palvelujärjestelmässä on tosi isossa muutoksessa. Lastensuojelu on rinnastunut pitkään meillä niin kuin perustason palveluksi. Vielä hetki sitten meillä ei välttämättä monissa kunnissa ollut mitään muuta lasten ja perheiden kanssa tehtävää sosiaalityötä kuin lastensuojelun sosiaalityö. Ja nyt meillä sitten on myös sosiaalihuoltolain mukainen perhesosiaalityö ja lastensuojelun paikka on muuttumassa perustason palvelusta erityistason palveluksi. Ja tämän meidän pitkän perinteen vuoksi, siis johtuen siitä, että meillä ei oikeastaan ollut muuta sosiaalityötä kuin lastensuojelu pitkään aikaan, niin meillä on hirveän vahva tämmöinen lastensuojeluun asiakkaaksi ohjautumisen virta tai perinne. Ja tämähän on sellainen asia, joka ei vielä tällä hetkellä ole kauheasti muuttunut. Et meillä lastensuojeluilmoitusten määrät kasvaa edelleen. Ne on ihan muutamassa vuodessa niin kuin jopa kaksinkertaistunut monissa kunnissa. Ja kuten Olli mainitsi, niin kiireellisten sijoitusten määrässä on tapahtunut sellainen humahdusmainen nousu monissa kunnissa ja eri puolilla maata, huolimatta siitä, että lainsäädännöllä joku aika sitten ikään kuin nostettiin sitä kiireellisen sijoittamisen kynnystä. Mistä tämä kertoo? Ja kaiken tämän keskellä niin tietysti on myös näitä lastensuojelun traagisia tilanteita ja tällaisia ikään kuin epäonnistumisia lapsen turvallisuuden varmistamisessa, jotka näyttäytyy niin kuin lastensuojelun epäonnistumisina. Toki niitä on analysoitu sitten myös tällaisena viranomaisten välisen yhteistyön epäonnistumisina, mutta oli syy mikä tahansa, niin on tavallaan myös tällainen lastensuojelun uudelleen organisoinnin tarve ja se kysymys, että onko ihan tosi tärkeätäkin se, että ikään kuin suojelemisen tehtävälle rakennetaan enemmän tilaa lastensuojelussa kuin mitä on aikaisemmin ollut.
Tämä perinne, jossa meillä ohjautuu paljon lapsia ja perheitä lastensuojelun asiakkaaksi, saa aikaan sen ja edelleenkin on sellainen tilanne, että siellä lastensuojelun asiakaslistoilla on myös sellaisia lapsia ja perheitä, joista ei ihan välttämättä olekaan kysymys suojelun tarpeesta, vaan tuen tarpeesta. Ja silloin nämä lapset, jotka siellä ihan oikeasti tarvitsevat sitä suojelua, niin saattaa olla, että jää sen ison asiakaslistan ikään kuin varjoihin tai että heihin ei sitten ehditä tai osata ihan riittävästi sitten tai ei ole mahdollista kerta kaikkiaan sitten tehdä sitä suojelevaa työtä niin kuin pitäisi. Ja tietenkin, jos lastensuojelun asiakaskunta muuttuu entistä enemmän sellaiseksi, jossa ne ikään kuin laaja-alaisen ja mutkikkaan tuen tarpeen tilanteet korostuu, niin silloin täytyy myös kysyä, että pitääkö lastensuojelun ytimeen tuoda jotain sellaista osaamista lisää, mitä siellä ei vielä tällä hetkellä ole ollut. Ja tavallaan tämmöinen ihan perustava kysymys siitä, että kuinka paljon jatkossa sellainen lastensuojelun ydin voi olla niin kuin ensisijaisesti sosiaalialan työtä, jota tehdään sosiaalityön ja muun sosiaalialan osaamisen varassa, ja kuinka paljon sinne ytimeen pitää tuoda muutakin osaamista. Ja sitten meillä on paljon tällaisia rakenteeseen liittyviä lastensuojelun haasteita tässä murroksessa. Esimerkiksi tämä haaste jäsentää sitä lastensuojelupalveluiden vaativuutta vähän samaan tapaan kuin terveydenhuollon puolella ja nämä porrastamiseen liittyvät ja keskittämiseen liittyvät kysymykset. Tietenkin sote tuo sitten lastensuojelulle paljon vielä lisää ajankohtaisia niin kuin toimintaympäristöstä nousevia haasteita, kuten tämä, että miten lastensuojelun palveluverkko organisoidaan sitten, kun maakunnat vastaa lastensuojelusta. Ja tosiaan nämä suhde ja yhteydet sitten sinne perustason palveluihin, miten ne järjestyy lastensuojelun kannalta. No, Lapessa me ollaan nostettu 5 tämmöistä lastensuojelun kehittämisteemaa kohteeksi. Ja ensimmäinen niistä on lastensuojelun sosiaalityön uudistaminen ja rauhoittaminen, ja tämä liittyy nyt hyvin paljon siihen, mitä toi Steve äsken puhui. Toinen sellainen lastensuojelun avohuoltoon liittyvä tavoite koskee lastensuojelun perhetyötä, ja siellä sellainen iso kehittämisnäky on se, että tällainen laaja-alaisen tuen tarpeissa olevien lasten ja perheiden auttamistyö pitäisi organisoida hyvin monitoimiaiseksi. Ja sen sijaan, että me ollaan tehty sellaista ikään kuin sosiaaliohjauksellista perhetyötä lastensuojelun osana, niin pitäisi luoda sellaisia rakenteita ja toimintatapoja, joissa se perhetyö, perheitä tukeva työ ymmärretään niin kuin hyvin yhteiseksi työksi. Myös sijaishuolto on otettu kehittämisen kohteeksi Lapessa hyvin laajasti ja on mietitty jo tähän mennessä ja tullaan jatkossakin pohtimaan sitä, että mitä olisi niin kuin tähän nykytilaan verrattuna tämmöinen lapsen yksilöllisiin tarpeisiin vastaava perhehoito ja vastaavasti tällainen lapsen kasvua ja hyvinvointia turvallisuutta vahvistava laitoshoito. Ja kaikilla meillä on vielä mielessä tämä sijoitettujen lasten kaltoinkohtelukokemuksiin liittyvä selvitys ja siitä seurannut julkinen anteeksipyyntöseremonia. Ja se on osaltaan sitten ollut vaikuttamassa siihen, että lastensuojelun kokonaisuuteen on haluttu nostaa hyvin vahvasti myös tällainen lapsikeskeinen ja lapsen oikeuksia korostava sijaishuollon ohjaus ja valvonta. Ja nämä on nämä 5 Lapen kehittämisteemaa. Mutta kun tämä lastensuojelun kenttä on niin laaja ja tavallaan mihin tahansa katseen suuntaan, niin aina löytyy kehitettävää, niin ehkä ajatellaan nyt tuolla Lapessa niin, että tämä ensimmäinen kohta, eli tämä lastensuojelun sosiaalityön uudistaminen ja rauhoittaminen on tavallaan semmoinen systeeminen kulmakivi, joka heijastuu näihin kaikkiin muihin. Ja sen takia erityinen paino tässä LAPE-kehittämisessä on siinä, että miten me saataisiin tämä ikään kuin lastensuojelun ytimessä oleva asia, eli se lastensuojelun sosiaalityö toimimaan siten, että siellä voidaan tehdä sitä muutostyötä perheiden kanssa, että onnistutaan oikeasti siinä suojelutehtävässä.
Ja taustalla näissä Lapen kärjissä on tietenkin tosi paljon edeltävää kehittämistyötä, varmaan kauempaakin alkaen kuin tästä toimiva lastensuojeluprosessista, mutta vähintään sieltä alkaen. Eli jotenkin näitä asioita ollaan nyt koottu sitten ja yritetty tiivistää näiksi Lape-kärjiksi. No sitten kerron vähän siitä, että miten tämä Reclaiming Social Work-malli on nyt sitten mukana tässä Lape-ohjelmassa. Ja meillä oli tosiaan sellainen ajatus, kun käynnisteltiin tätä Lape-ohjelmaa, että olisi tosi hienoa saada tästä mallista niin kuin joitakin pilotteja. Meillä oli ehkä semmoinen ennakkoajatus, että jos me tuetaan tämän mallin pilotointia osana Lapea, niin muutama lastensuojelun työyksikkö tai muutama kunta lähtee tähän mukaan. Mutta tämä malli on herättänyt todella paljon innostusta ja kiinnostusta lastensuojelun sosiaalityön kentällä. Ja nyt kun nämä maakunnalliset hankkeet on käynnistynyt, niin on käynyt ilmi, että meillä on pilotoivia maakuntia 14 ja näitä kuntia tai kuntayhtymiä 36, ja niissä on näitä lastensuojelun tiimejä yhteensä 4-50, ja tähän pilotointiin osallistuu tosi paljon sosiaalityöntekijöitä, että me ollaan vähän erilaisessa tilanteessa kuin mitä me ajateltiin. Ja sillä tavalla niin kuin ollaan aika laajalla rintamalla lähdössä nyt sitten implementoimaan ja kokeilemaan tätä mallia, ja ollaan myös sen äärellä, mistä Steve puhui äsken, että tämä malli ei koske pelkästään lastensuojelun niin kuin sisäisiä muutoksia, vaan tämä on tällainen systeeminen koko palvelujärjestelmä ja organisaatiota koskeva muutos, jonka implementoituminen on mutkikasta ja aika haastavaa. Ja nyt me ollaan vähän sen haasteen äärellä, että miten sitten ne pilottitiimit ja kunnat lähtee tätä mallia ikään kuin kokeilemaan. Ottavatko he sen niin kuin sillai kokonaisuutena vai ikään kuin poimitaanko sieltä sitten joitakin elementtejä. Jos tämä malli otettaisiin käyttöön sillä tavalla kuin on tarkoitus, eli että niitä asiakasmääriä rajataan siihen vaativaan suojelutyön sopivaksi ja luotaisiin ne tukirakenteet siten kuin on ajateltu, niin tällaisia ikään kuin vaikutuksia olisi mahdollista saada aikaan. Eli työntekijöiden työorientaatio saataisiin suuntautumaan tällaisista ikään kuin yksilöllisistä ongelmista tai oireista ihmissuhteisiin. Se työorientaatio voisi muuttua tällaiseksi suhdeperustaiseksi. Kohtaava työ tulisi mahdolliseksi ja sitä myötä myös tämä mahdollisuus siihen vaikuttavaan auttamiseen lisääntyisi. Lasten ja heidän läheistensä kuulluksi tuleminen vahvistuisi ja tämmöiset yksilölliset avuntarpeet pystyttäisiin tunnistamaan paremmin ja tarkemmin. Päätöksenteon laatu vahvistuisi, koska se perustuisi parempaan ja rikkaaseempaan tietämykseen lapsista ja perheistä. Osaaminen alkaisi vahvistua, koska tässä mallissa on ikään kuin sisäänrakennettuna sellainen jatkuva työssäoppimista tukeva reflektiivinen toimintatapa. Työntekijöiden työhyvinvointi lisääntyisi, he ei enää vaihtaisi työpaikkoja niin usein, tietokatkokset lasten prosesseissa vähenisi ja myös sitä kautta riskit lapsille voisi vähentyä. Ja myös peruspalveluissa ja muissa palveluissa olisi ehkä mahdollisuus saada helpommin sitä lastensuojelun konsultaatiotukea, kun ne kalenterit ei olisi ihan niin täynnä. Steve esitteli tuon Systemic Unit-mallin. Hän korostaa sitä, että siinä Systemic Unitissa ei ole kysymys perinteisestä tiimimallista, vaan se eroaa sellaisesta perinteisestä tiiminä toimimisesta siinä, että se asiakasvastuu on ihan aidosti jaettu. Ja se riittävän pieni tiimi, jossa on vaan muutamia sosiaalityöntekijöitä ja konsultoiva sosiaalityöntekijä mahdollistaa sen, että sen yksikön ikään kuin jäsenet voi ihan oikeasti kantaa niiden lasten ja perheiden asioita yhdessä mielessään. Eli se ei ole sellaista, että tiimi vaan ottaa kantaa johonkin yksittäisen työntekijän vastuulla olevaan asiakastilanteeseen ja sitten työntekijä tekee sitä työtä yksin, vaan se ajattelu ja ongelmanratkaisu ja analyysi yritykset on ihan aidosti yhteisiä. Ja siinä
Hackney-mallin tiimirakenteessa on oleellista se, että siellä on yritetty myös selkiyttää ja eriyttää niitä tiimirooleja. Eli siellä on tosiaan tämä konsultoiva sosiaalityöntekijä, joka johtaa sitä yksikön työtä, ja tämä kliinikko kautta perheterapeutti, joka ikään kuin on siellä semmoisena tiiviinä konsultaatiotukena ylläpitämässä sellaista systeemistä suhdeperustaista työotetta jatkuvasti. Ja sitten tosiaan tällainen koordinaattori, jonka tehtävänä on vähentää sitä byrokratiatyön kuormaa siellä sosiaalityössä. Ja kaikki muut palvelut on tietenkin tässä tosi tärkeitä, eli sosiaalityö ei tämän mallin kautta tule omavaraiseksi, vaan edelleen on toimivat yhteistyösuhteet sekä perus- että muihin erityispalveluihin tosi tärkeitä. Steve puhui paljon arvoista, ja täällä suomalaisessa mallintamistyössä, jossa ollaan yritetty miettiä sitä, että miten tämä alun perin Lontoosta oleva malli sopisi Suomeen, on mietitty myös tämän mallin keskeisiä arvoja ja tavallaan semmoinen ehkä lastensuojelun kehittämisen kysymys muille palveluille myös LAPEssa on, että miten me päästä sellaiseen yhteiseen arvokeskusteluun, joka ikään kuin selkiyttäisi sitä kaikkien palveluiden tavoitetta ja kunkin palvelun omaa erityistä roolia siinä kokonaisuudessa ja miten ne yhteiset arvot voisi ikään kuin olla helpottamassa myös niitä yhteistyön vaikeuksia, mistä kaikki tiedetään. No, eilen oli meillä tilaisuus tavata Steve ja keskustella hänen kanssaan ja monenlaista keskustelua käytiin ja keskustelu päätyi lopulta tällaiseen peruskysymykseen, että no mikä sitä lasta sitten suojelee. Ja tässä systeemisessä mallissa ajatus on se, että luottamus suojelee lasta, että kun sosiaalityöntekijä saa mahdollisuuden riittävästi rakentaa sitä luottamusta perheeseen, vanhempiin ja lapseen, niin vanhemmista ja työntekijästä tulee kumppaneita siinä lapsen suojelemistehtävässä, jolloin se voi esimerkiksi mennä niin, että kun vanhempi, jolla on elämässään vaikeuksia, huomaa, että hänen voimavarat alkaa vähetä, niin hän soittaa sosiaalityöntekijällä ja sanoo, että nyt mulla on vaikeampaa, että voisitko sä auttaa. Eli tavallaan se kääntää sitten tämä luottamus jotenkin sen suojelutehtävän ihan toiseen asentoon. Ja jotenkin ehkä sellainen viesti on tässä Hackney-mallissa läsnä, että suojeleminen on tällaista ihmissuhdeintensiivistä työtä. Sitä ei voida tehdä noudattamalla prosesseja ja protokollia, vaan jotenkin olemalla suhteissa ja kutomalla niitä suhteita sinne lapsen arkeen ja kotiin. Ja tällainen niin kuin asiakaslistalla oleminen ei vielä suojele ketään. No tästä ollaan jo puhuttukin, että jotta me saataisiin tavallaan lastensuojelu uudistumaan tähän suuntaan, niin se edellyttää sitä, että koko palvelujärjestelmä uudistuu, peruspalvelut vahvistuu ja todellakin sitä kautta sitten se asiakkaiden ohjautuminen sinne lastensuojeluun voi vähentyä sillä tavalla, että ne asiakasmäärät lopulta on sellaiset, että siellä voidaan sitä suojelutehtävää hoitaa. Tiimiä pitää kouluttaa, ei yksittäisiä työntekijöitä, vaan tiimejä ihan sellaisena kokonaisina kollektiiveina, koska se työkin on yhteistä. Ja tässä sellaista kestävää kehitystä jatkossa organisaatiolle olisi kysyä, että onko ne tiimit ihan kokonaisuudessaan perehtyneitä ja sitoutuneita tähän systeemiseen malliin senkin jälkeen, kun työntekijöitä vaihtuu ja tulee tällaista muutosta siellä organisaatiossa. Se kertaalleen jonkun porukan kouluttaminen tähän ajatteluun ei riitä, vaan sitä pitää tehdä tosi kestävästi sitten, kun jos siihen lähdetään. No sitten ollaan mietitty vähän täällä Suomen päässä jo niin kuin keinoja siihen, että no miten siellä organisaatiotasolla sitten ne asiakasmäärät voisi alkaa vähenemään. Ollaan mietitty, että tällaisella lapsiperheiden palvelujen monitoimiaisella päivystyksellä ja asiakasohjauksella perustasolta voisi olla vaikutusta siihen, että asiakkaat ohjautuu jo varhain niin kuin tarkoituksenmukaisella tavalla niihin palveluihin. Ja sitten se, että me saataisiin tämä sosiaalihuoltolain mukainen tuki perheille ihan oikeasti toimimaan, se olisi yksi ihan tosi tärkeä asia. Tietenkin sitten ihan tällainen jotenkin sen yhdessä jäsentäminen, että miten me opitaan oikeasti hallitsemaan sitä suojelun tarpeen ja tuen tarpeen erottamisen tehtävää. Että jotenkin pystyttäisiin jotenkin
kollektiivisesti kantamaan vastuuta siitä, että suojelun tarpeessa olevat lapset löytää sinne lastensuojeluun ja muut ikään kuin saa sen tuen sitten muualta. No, miten sitten LAPE-ohjelma ja THL tukee tätä systeemistä mallia? Me ollaan toteutettu nyt kohta puoleen aika pitkälle jo kaksi tällaista kouluttajakoulutusta. Niissä on yhteensä noin 30 kouluttajaparia, eli sosiaalityöntekijä, perheterapeutti, parit kouluttaa tämän saamansa koulutuksen tuella sitten näitä paikallisia tiimejä. Ja tuetaan tätä pilotointia näissä lastensuojelun tiimeissä. Ja se, mikä on tosi tärkeää, on se, että THL tekee tästä mallista, sen implementoinnista, myös tällaisen arviointitutkimuksen. Eli tutkitaan sitä, että missä laajuudessa, miltä osin, kuinka täydellisesti tai osittain se malli ikään kuin on sitten implementoitu eri paikkakunnilla ja mitä vaikutuksia sillä on. Ja sitten myös tehdään tähän liittyvää vaikuttavuustutkimusta. Ei ihan kaikissa tiimeissä, mutta muutamilla paikkakunnilla. Verkostoidaan toimijoita tämän mallin levittämiseksi ja juurruttamiseksi. Tässä on vielä tällainen kuvio. Tämä ei nyt enää liity tuohon systeemiseen valliin, vaan tähän lastensuojelun monitoimijaiseen perhetyöhön. Ja vaan ikään kuin esimerkkinä siitä, että lastensuojelun perheiden auttamisessa niin kaikkia toimijoita tarvitaan. Ja myös tämä systeeminen malli tarvii uudenlaisia tällaisia integratiivisen yhteistyön rakenteita voidakseen toimia tehokkaasti. Tämän esityksen painopiste on ollut tosi paljon nyt näissä avohuollon asioissa ja tässä systeemisessä mallissa, mutta tässä vielä nopeasti, ettei unohdu, niin meillä on myös ihan vakavasti LAPEn agendalla nämä sijaishuoltoon liittyvät kysymykset. Ja tässä on niin kuin listattuna joitakin niistä painopisteistä, joita me sitten siellä sijaishuollon osalta ollaan edistämässä. LAPEssa tehdään työtä toki nyt niin kuin tässä kehyksessä, minkä tämä LAPE-ohjelma meille antaa, mutta kyllä se horisontti on tietenkin ihan hirveän paljon pitemmällä. Samalla kun me tehdään näitä sisällöllisiä kehittämisasioita, jotka näyttää juuri nyt tärkeiltä, niin me yritetään samalla niin kuin mallintaa ja luoda perusteita tällaiselle kansallisesti koordinoidulle lastensuojelun kehittämistoiminnalle, jossa olisi sitten mukana kansalliset toimijat ja sosiaalialan osaamiskeskukset, järjestöt, yliopistot, ammattikorkeakoulut ja niin edelleen. Ja semmoinen meidän iso kysymys tämän ikään kuin pitkäaikaisen lastensuojelun laadun varmistamisen ja erityisosaamisen kehittämisen äärellä on se, että saadaanko me niin kuin pysyvät terveydenhuollon kehittämiseen ja tutkimukseen rinnastuvat kehittämisen ja tutkimuksen rakenteet ja resurssit sitten pitempiaikaisesti auttamaan sitten näissä lastensuojelun tärkeissä haasteissa. Ja tässä oikeastaan nyt sitten on vielä koottuna se, että mihin kaikella tällä eri tasoille ja eri asioihin kohdistuvalla lastensuojelun kehittämistyöllä pyritään. Eli kyllä me haetaan sitä kohtaavaa, osallisuutta ja toimijuutta tukevaa, oikeuksia vahvistavaa, rauhoittunutta rinnalla kulkevaa lastensuojelua. Kiitos.